Hyvää aamuyötä tässä. Pitää laittaa kassi kiinni, tilata taksi, lähteä lentokentälle. Sain just viestin, että ollaan Gibraltarilla ankkurissa jossain siellä. Eli nyt mun pitäisi vaan varmistaa, että mä pääsen bussiin ja sinne. Ja tuli vielä viesti, että sitten lähdetään saman tien jatkaa matkaa. Kolmen aikaan tänään torstaina mä oon sitten purjeveneessä Gibraltarilla ja kohti tuota Espanjan rannikkoa. Siitä jatketaan matkaa. Mut hei, nyt on kiire, pitää tilata taksi, mennä lentokentälle, päästä koneeseen ja varmistaa, että olen bussissa sitten Espanjassa. Ciao ciao! Täytyy sanoa, että toimii kyllä erinomaisen hyvin nämä lentokenttäjärjestelyt himasta lentokentälle. Check-in, kassilinjalle, turvatarkastus, kaikki tää alle tunnissa. PK-seudulla on nopeita toimintaa. Kaikki on tosi automatisoitu ja toimii hienosti. Täällä on yllättävän paljon porukkaa. Kello on kuitenkin vasta 5. Etitään mun portti. Sitten ostetaan vähän juotavaa, syötävää matkalle. Ja sitten jännitetään. Yritin tuossa jo ostaa bussilippua Malagasta Algeciirasiin, mutta jätin sitten kesken, kun en uskaltanut syöttää sinne passitietoja ja visakortteja ja kaikkia. Mä en tiedä, miksi bussilippuun tarvii tollaset tiedot. No, ostan varmaan kentältä sen sitten. Kaikki hyvin, matka jatkuu kohti Espanjaa.